Terve teille, hyvät Omin silmin lähetyksen katsojat. Tällä kertaa meidän vierahana on filosofian maisteri, Karjalan sivistysseuran monivuotinen jäsen Marja Torikka. Terve teille. Kiitos. Passipa. Ensimmäinen tie Viennan symposiumi pietti vuotena 1998, tai silloin se oli omistettu Pertti Virtarannan elämäntyöllä. Tää tänä vuotena 20 vuoden päästä tuos oli symposiumi oli omistettu Pertti Virtarannalla. Tää sinun esitys oli Virtaranta ja karjalan kieli. Kyllä. Tällä kertaa minä esitelmöin ensimmäisellä kerralla olin vain kuuntelijana. Voisitko kertoa omasta esityksestä? Minä kerroin Virtarannan tutkimusmatkoista. Aloitin ensin kertomalla, kuinka Virtaranta tutustui karjalan kieleen. Totta kai hän oli suomen kielen maisteri, ei vielä maisteri silloin, kun hän ensimmäisen kerran tutustui, mutta opiskeli. Ja myös karjalan kieli kuuluu ja muutkin sukukielet opiskeluun. Ja kun oli sota-aika, hän oli Paatenen ja Porajärven seuduilla, pääsi jututtamaan karjalaisia, jotka olivat siellä ja sinne jääneet, eivät olleet evakkoon menneet, niin siinä hän innostui karjalan kieleen. Ja sitten kerroin, kuinka Virtaranta palasi rauhan jälkeen, oli Suomessa, keräsi suomen kielen murteita, julkaisi kirjoja ja aina yhdessä vaimonsa kanssa, Helmin kanssa. Sitten kerroin, kuinka hän meni Ruotsiin, Lundiin, suomen kielen lehtoriksi ja siellä taas tapasi karjalaisia, jotka olivat sinne siirtyneet tai paenneet sodan jälkeen. Ja siellä hän tapasi Viennan karjalaisia ja keräsi heidän kieltään. Hän oppi siellä nauhoittamaan. Hän sai siellä sen hyvin alkeellisen nauhurin ja nauhoitti ja julkaisi sitten näitä tekstejä Viennan kanssa muistelee kirjassa. Ja sen jälkeen sitten hän kävi myös Suomessa, silloin vaikka Ruotsissa oli. Vuonna 1955 hänet houkuteltiin takaisin Suomeen vauraasta Ruotsista, jossa he olivat viihtyneet oikein hyvin. Perhe oli kasvanut nelilapsiseksi ja kaikki oli mallillaan elämä. Helmi oli opetellut valokuvauksen. Siellä hän oli taitava valokuvaaja, mutta sitten niin vaan houkuteltiin perhe takaisin Suomeen ja molemmat, sekä Pertti että Helmi, heistä tuli karjalan kielen sanakirjan toimittaja, Pertistä päätoimittaja ja Helmistä parin vuoden kuluttua sitten toimitussihteeri. Pertti Virtaranta vieraili Karjalassa lukuisia kertoa, mutta mistä aletti nämä tutkimusmatkat? Hän innostui tutkimusmatkoista karjalaisten luo sen jälkeen, kun Neuvostoliitto ja Suomi olivat solmineet tieteellis-teknillisen yhteistyösopimuksen. Ja silloin tuli mahdolliseksi tehdä tällaisia kenttäretkiä Neuvostoliittoon. Helmi ja Pertti Virtaranta olivat ensimmäiset, jotka lähtivät tällaiselle tutkimusmatkalle vuonna 1957. Ja he menivät silloin Tveriin, koska karjalan kielen sanakirja oli juuri saatu arvokkaita Juho Kujolan keräämiä, 1910-luvulla keräämiä Tverin Karjalan sanastoa. Ja Pertti Virtaranta ei koskaan kuullut Tverin Karjalaa puhuttavan. Ja hän halusi mennä Tverille karjalaisten luokse. Ja tämä ensimmäinen matka oli erittäin merkittävä, koska silloin luotiin suhteita ja Virtarannat oppivat Tverin Karjalaa. Ja matkan lopuksi mentiin sitten Petroskoihin, jolloin opittiin tuntemaan Tiedeakatemian kielellinen kirjallisuuden ja historian instituutin väkeä. Ja vuonna 1958 he tekivät toisen matkan ja silloin samalla tavalla kävivät myös sitten siellä Petroskoissa lopuksi ja pääsivät myös Liivin Karjalaa nauhoittamaan. Myös Virtarannan ruovassa oli semmoinen vaihe, kun se hien ruoto Ruotsissa. Eli mitä oli luettu sen aikana? Virtaranta tapasi Ruotsissa ollessaan nuoren Suomesta tulleen ylioppilaan Heikki Kyyrösen, joka oli tullut Suomeen Viennan Karjalasta sodan jälkeen, mutta sitten siirtyi Ruotsiin joksikin aikaa. Ja hänen äitinsä Mari Kyyrönen oli toisessa karjalaisperheessä. Lapsia hoiti ja sitten Virtaranta pääsi tutustumaan Viennan karjalaisiin ja nauhoitti heitä ja keskusteli heidän kanssaan. Ja Virtaranta sanoi, että heillä oli aikamoinen kielikoulu siellä ja hän oppi Viennan karjalaa
ja sanoi, että viennankarjala on helppo oppia. Ja karjalan kielen sanakirjan hakusanan pohjaksi tulikin sitten viennankarjala. Nykyaikana on runsaasti erilaisia laitehia, kumpa sen avulla suom nauhoita. On vaikea kuvitella, miten se tapahtui silloin, kun saa virtaranta ruoto. Eli piti äijän kirjoittua, että kuinka äijän hän nauhoitti? Hän nauhoitti hyvin paljon. Ensimmäisellä Tverin matkalla hän nauhoitti vain noin 10 tuntia, se on hyvin vähän. Mutta nauhoittamiseen ei ollut niin paljon mahdollisuuksia, koska ensin täytyy mennä kyliin etsimään henkilöitä, joita voi haastatella, ja he tulivat sitten Alininiin, eli Tverin kaupunkiin, tai johonkin toiseen isompaan kylään, jossa oli sähkö. Silloin ei ollut sähköä. Silloin ei ollut vielä akkukäyttöisiä naureita. Naurit painoivat paljon. Mutta sitten myöhemmin tuli toisenlaisia mahdollisuuksia. Virtaranta innostui tähän nauhoittamiseen. Sen innostuksen hän sai Ruotsista, koska sieltä hän sai niin kuin sen innostuksen. Siellä oli jonkinlaista nauhoitustyötä jo tehty. Vuotena 1968 Virtaranta tuossa oli Viennassa, että sijoilet mainitsin omassa esityksessä, että se oli tärkeä vuosi. Miksi? Se oli hyvin tärkeä vuosi. Virtaranta oli halunnut päästä Viennaan. Viena oli sellainen alue, jonne suomalaisia ei päästetty. Ja jo 2 vuotta aikaisemmin hän oli toivonut pääsevänsä. Toinen professori, joka myös oli halunnut päästä Viennaan, oli Väinö Kaukonen, joka oli ollut myös sodan aikana täällä. Ja hän halusi tutkia runonlaulajia sukuja ja runonlaulajia. Ja he pääsivät sitten vuonna 1968 tänne Viennaan. Ja se oli todella valtavaa työtä, mitä he tekivät silloin. Nauhoittivat, kulkivat ensin Uhtuolle Kemistä. Ja siellä oleskelivat. Sitten he tulivat Vuokkiniemeenkin ja olivat useamman päivän ajan täällä ja useita haastateltavia heillä oli. Ja nauhoja kertyi tällä matkalla enemmän kuin 70 tuntia. Ja kaikesta otettiin vielä kopiot instituutille tänne. Se oli aika mahdoton niissä oloissa. Kun ne piti kopioida, niin se vei saman ajan kuin nauhoittaminen. Mutta onneksi Väinö Kaukonen oli vähäuninen ja hän valvoi joitakin sitten ja nauhuri pyöri kyllä koko ajan. Ja kun Virtaranta heräsi, niin oli jo paljon kopioita. Kun sä siihen rupesit ruotamaan Virtarannan kirjaa, mistä alkoi sinun tutustuminen Virtarannan kirjaan? Kun minä tulin opiskelemaan suomen kieltä Helsingin yliopistoon, niin Virtaranta piti meille uusille ylioppilaille puheen. Ja hän sanoi, että jos joku joskus tarvitsee työtä, niin tervetuloa kysymään häneltä. Ja tämä oli syksyllä 63, mutta sitten syksyllä 66 minulle tuli sellainen tilanne, että olisi paikallaan tehdä töitä. Olin menossa naimisiin sitten vähän myöhemmin ja muuttamassa pois vanhempieni luota. Minulle tuli mahdollisuus. En ollut vielä silloin maisteri, vielä opiskelin. Ja tein osapäiviä, tein 4 tuntia päivässä töitä. Ja vähitellen siinä opin karjalan kieltä. Olin jo tietenkin käynyt myös karjalan kielen kurssin. Sehän kuului yliopistossa siihen aikaan suomea opiskeleville. Mutta se oli hyvin lyhyt kurssi vain. Mutta työ opettaa sitten. Ja sitten kun valmistuin filosofiamaisteriksi, sitten aloitin koko päivä työt. Ja 20-luvun lopulla siirryin toimitussihteeriksi. Millaisena ihmisenä sinä muistelet Virtarantaa? Virtaranta oli rauhallinen ja hyvä. Hän ei koskaan sanonut, miten pitää tehdä. Hän antoi itse oppia, mutta häneltä sai mennä aina kysymään. Kun me toimittajat, myöhempi toimitussihteeri ja myöhemmin päätoimittaja Raija Koponen, niin hänen kanssaan meillä oli sellainen systeemi, että kun me halusimme jonkin asian siinä sanakirjassa olevan vähän toisin, ja meidän mielestä parempi, niin me menimme kysymään Virtarannalta, että näinhän se pitäisi olla. Eikö tämä näin ole hyvä? Ja juu, hyvä, niin hyvä. Muisteliko hän omista maatoista? Kerroitko hän sinulla tutkimusmaatoista Tverin Karjalassa tiellä Viennalla? Hyvin vähän kertoi. Kyllä ne tuli siinä aina jossain tilaisuudessa ja esiin matkoja. Mutta hyvin paljon matkoista kertoi Helmi Virtaranta. Koska me olimme kuitenkin hänen kanssaan enemmän tekemisissä. Oli yksi vuosi
vuosi 69 syksystä kevääseen 70, jolloin toimitus oli hyvin vähälukuinen. Oikeastaan minä olin ainoa toimittaja ja Helmi toimitussihteeri ja Pertti päätoimittaja. Niin silloin minä Helmin kanssa olin hyvin paljon yhdessä ja paljon puhumme. Silloin Helmi kertoi paljon näistä matkoista. Ja sitten minä olen lukenut myös kaikki päiväkirjat, mitä he ovat pitäneet matkoillaan. No mitä hän muisteli? Onko sellaiset niin kuin kirkahammat muisalmat näistä matoista? Koska minä olin silloin juuri mennyt naimisiin, odotin esikoista Helmin kanssa. Minähän häneltä kyselin tietysti kaikenlaista ja kerroin, miten hän oli tavannut Pertin ja kaikkea tämmöistä. Ja hän hauska anekdootti on siitä, kun he menivät naimisiin. He kulkivat yhdessä näillä suomen kielen murretta keräämässä. Ja Pertin äiti oli huolissaan, kun siihen aikaan ei, vaikka he olivat kihloissa jo, niin ei ollut ihan soveliasta, että niin kulkevat. Sitten yhdeltä matkalta tulivat. Pertin äiti sanoi silloin, että tiedättekö te yhtään, että teidät vihitään kohta. Teillä on ensi sunnuntaina, teidät vihitään. No Helmiä kanssa sanoi, että ei, et mitään tienneet, että Pertin äiti oli järjestänyt häät. Kirkossa vihittiin ja juotiin kahvit päälle. Mutta sitten he lähtivät kuitenkin häämatkalle. He lähtivät Aulangolle, semmoinen hotelli Hämeenlinnan lähellä Helsingissä. Mutta heillä oli mukana kirjoituskone. Ja anoppi näki sen ja oli vihainen. Ja siellä häämatkalla sitten Helmi kirjoitti Pertin ensimmäisen pienen kirjasen Karjalan kieltä koskevan kirjan puhtaaksi, niin että se voi vielä kirjapainoa. Kuinka äijän yleensä on Virtarannan teoksia? Kaiken kaikkiaan. Mitä hän on kirjoittanut hyvin paljon artikkeleita. Niitä on kaikkiaan lähes 500. Siis aivan mahdoton määrä. Pertti Virtaranta kuoli vuotena 1997. Oliko hän ruovossa viimeiseksi päiväksi vuoden? Hän jäi eläkkeelle maaliskuussa 1983, mutta hän teki kaikenlaista. Hän kävi kertomassa Karjalasta eri tilaisuuksissa. Hän teki matkoja tänne ja kirjoitti kirjoja ja artikkeleita vielä ihan loppuun saakka. Semmoinen kuin Suomalaismetsistä kirja oli vielä silloin tekeillä ja sen toimitti Jaakko Ylipaavolla, mutta se on Pertti Virtarannan muistelmista ja hän oli tietysti mukana siinä tekemisissä. Se kertoo niistä suomalaisista, jotka muuttivat Ruotsin 1600-luvulla. Kyllähän ihan viimeiseen saakka teki töitä, mutta voimat olivat tietysti jo vähentyneet. Miten nyt pitää tietää Virtarannasta semmoisella, että opasuta karjalan kieltä, ken tutustuta karjalan kulttuuriin, mitä heillä pitää tietoa Virtarannasta? Virtarannasta on hyvä tietää se, että hän aloitti tämän karjalan kielenkin nauhoittamisen aivan järjestelmällisesti, niin se on varmaan aivan ainutlaatuista. Onko missään näin paljon karjalan kieltä nauhoitettuna ja niin aikaisin kuin on? Ja sitten se työ, mitä hän teki karjalan kielen sanakirjan päätoimittajana, niin sehän on ihan valtava työ. Täytyy sanoa, että me toimittajat tietysti kirjoitettiin juuri niitä, tehtiin sitä, paljon sitä semmoista käsityötä. Niin hänhän niitä periaatteita loi ja kirjoitti myös ensimmäisiä artikkeleita ja antoi neuvot ja muuta. Nauhoitusmatkolla hänen oli aina kynän kädessä, vasemmassa kädessä siis. Ja hän aina teki muistiinpanoja ja kirjoitti karjalan kielen sanakirjassa on hyvin paljon tietoa. Sanalippuja myös Pertti ja Helmi Virtarannan keräämää aineistoa. Kaikki se työ, minkä hän teki karjalan kielen eteen, se on jonkinlainen pohja kaikelle uudelle. Siitä voi sitten ammentaa vaikka mitä. Ja mitä Karjala tai Viena tai Tverin Karjala merkitsee Virtarannalla? Mitä mieltä hän oli karjalan kielen tulevaisuudesta? Kyllä hän oli optimisti, mutta myös realistin, että hän oli sitä mieltä, että työtä täytyy tehdä karjalan kielen eteen, että karjalan kieli säilyy, pitää puhua kotikielenä, pitäisi säilyä, ei vain kotikielenä, vaan opettaa. Ja hän oli hyvin onnellinen siitä, kun hän näki, miten täällä karjalan kirjakieliä ruvetaan luomaan ja opetusta ja muuta. Terin karjalaiset perustivat oman kulttuuriseuran, jokasta tuli sitten kulttuuriautonomian. Hän oli siinä semmoisena innostajana, että se hänen vaikutuksensa juuri siellä taustalla on niin valtava. Mutta kyllä hän halusi olla optimisti.
Ja miten nyt Suomessa tutkitaan karjalan kieltä? Onko sellaisia tutkijoita, jotka jatkaa Virtarannan työtä? Kyllä, Suomessa jatketaan karjalan kielen tutkimista Joensuussa Itä-Suomen yliopiston osastolla. Siellä on karjalan kielen professori ja opiskelijoita ja on, ei paljon, mutta kyllä. Ja on semmoinen Kienna-hanke, jossa käännetään karjalaksi ja opetetaan karjalaa myös. Suuret passipot sinulla, Maria, miellyttävästä tai kiinnostavasta pakinasta. Passipo suuri.